Morjens, se on Yöruuan Juho. Tein yöruokaa joskus ajat sitten. Katsokaa niitä vanhoja jaksoja. Siellä minä olen nuori ja aika on eri. Aika on myös eri. Kävimme Soukan grillillä. Siitä 10 vuotta siitä, kun on käyty Soukan grillillä yöruuan kanssa. 10 vuotta. Uskomatonta, hyvät ihmiset. Mutta nyt siellä on käyty uudestaan. Arvio on annettu. Se tulee ensin jollekin Insane in a membereille. Ja eli sitten, siis tuossa kohtaa suunnilleen. Onko tuossa, mihin voi likaata? Niin tuossa jonnekin. Yhtykää. Ja sitten Soukan grillijakson 10-vuotispäivänä se tulee teille tavallisille ihmisille. Milloin se oli? 16.11. Ehkä. En minä muista. Muistakaa joku muu. Marraskuussa. Kylmä kuin perhan. Mutta nyt oli ihanan lämmin. Ensi kerralla me nähdään. Ei me nähdään. Nähdäänkö? Kuopiossa. Perhana, nähdään Kuopiossa vaan. Niin. Kalakukkovertailu. Niin. Kukko versus kukko. Cock to cock. Ja saadaan taas niinku Google antaa bännit. Cock to cock. Cock versus cock. No niin, kukkotappelu. Nimenomaan. Kuopion kukkotappelu. Nähdään taas. Nähdään. Hei! Alepupi. Sitten nurin mennyt passionklubi, Gloria, Jolene, Nousun karaokepuoli, sitten entinen Henrys Pup, eli Henkka, legendaarinen rockkiluola, joka meni nurin. Nyt siinä tulee ilmeisesti kun Nousun lisäosa, ja sitten Nousun pierunhajuinen tanssilattia, ja sitten Nousun normaalin tuoksuinen karaokepuoli, mitä muuta. Sitten totta kai...